tule viito. Sinä, minä, kaikki viitataan. Joo, viittomakieli on aivan kiva. Sitten toinen. Tule. Tuu mukaan. Kaikki koko koulu viittoo. Joo, viittomakieli on mukavaa. All right. Noniin, yhdessä viitataan. Tule viito. Sinä, minä, kaikki viitto. Joo, viittomakieli, mukavaa. No, toinen. Tule mukaan. Koko koulu viittoo. Joo, viittomakieli on aivan mukavaa. Niin, aplode. No joo, täällä ei tietysti kuulevat voi tavoittaa, mutta kuurojen kulttuurissa on taputetaan näin. Joo, kiitos paljon.